Tervetuloa tiistain jumppaan. Tätä on kyllä niin paljon toivottu, että nyt olisi tällainen pieni jumppavideokin kyseessä. Ja katsotaan taas muutama liikkeen, miten menee ja näin. Ja ensin aloitetaan tällaisella, pää hypitää näin. Tällä pikkusen vaan. Seuraavalle sitten jalka nostetaan, tällä otetaan kiinni, katsotaan lai käy. Ei vittu, ei se vaan onnistu. Vähän aikahan pidetty, siinä se sit on. Sitten tällä ei taas päin. Ei vittu onnistu. Ei se kyllä onnistu vieläkään. Ensin laitetaan kädet tänne ja nostetaan jalkoa ylös. Näin. Kohtalainen ei pysy. Näin vielä. Näin. Tämä onnistuu kohtalaisesti. No se ei onnistu. Täällä ei nohita jalan ylös. Pitäis vielä niinku vaan käsillä. Pitäis niinku käsillä vielä hakii. Näin. Sitten näin vähän liikutellaan ja näin ja näin. Ja sitten tullaan teidän tykö. Ja sitä ei ihan ei tulla noin. Sitten on tää tasapainolauta, pysytäänkö siinä? No ei. Vittu! Ei siinä saatana pysyt. Vittu. Vai kui saatana yrit. Ei saatana. Ei onnistu. Saatana. Tässä oli tämänkertainen pikku jumppavideo. Toivotaan, että nautit videosta ja nähdään taas uuden videon parissa. Myöhemmin. Moi moi.